nelos- ja vitoskerroksen väliin tai johonkin tälleen näin. Ja sitten siellä puolesvälissä niin mä tein niissä portaissa noin tiista push-upseja. Eli siinä tulee etunäöpunnerus ja keskivartalokierrot. Sen jälkeen mä jatkan sitä harppomista sinne yläkertaan. Mua minkä takia mä en juoksen näitä on se, että mulle ei kestä, mä en pysty impaktia ottaa enää. Olisihan se tehokkaampaa jos juoksis, mutta se harppominen on mulle ihan riittävä non-impact. Ja sitten mä pääsin sinne ylös, niin siellä odottaa mun veto, kun mä tein niin sellaista vuorotahtisoutua. Joo. Niin mietin mitä. Ja hissillä alas. Ja tätä näin 20 minuuttia. Musta nyt Kalli on nähnyt hullumpaa. Ne ei varmaan pidä siltä M1-lomake-potilaana kuitenkin, eikö se ole se pakkohoitolomake? Mä en tiedä. Joo, tuolla se toimii. Ei, ja itse asiassa oli hauska. Tekisit saman jossain kohtaa Espoota, siellä ei kyllä ole kerrostaloja, niin sieltä tultaisiin kyselemään. Se oli hauska, kun itse asiassa poliisista päivää. Siellä 8-kerroksessa, niin siinä yksi mun vastapäätä oleva naapuri, niin se käy aina siinä röökillä melkein yhtä usein, kun mä käyn vaikka kävelemässä 10 minuutin kävelyitä ulkona Stanfordin innoittamana. Niin se oli ilmeisesti nähnyt